Terve! Tällä kertaa olisi tarkoitus asentaa tosiaan tämä uusi ohjausiskari tuonne autoon Febin paketissa ja näyttää olevan Stabiluksen merkillä tai Stabiluksen valmistaja. Se edellinen oli niin huonossa kunnossa, että tämä on melkein pakko vaihtaa. Sillä ei käytännössä ollut enää mitään merkitystä tuolla. Oliko sitä vaiko ei. Mutta varmaan tulee aluksi pitkää timelapsea. Mie asennan tämän, käytän vähän varmaan ohjaustehostimen nestettä pois ja varmaan ohjaustehostimen pumppuakin pois. Täytyy kirjaa sieltä alapuolelta sitä kantta, koska se on jäänyt varmaan löysälle, se vuotaa. Ja jos se saisi pelkästään sillä kirimällä, että se ei vuotaisi, niin tarvitsisi alkaa nyt vääntää sitä tiivistepakettia tuohon tehostajan pumppuun. Mutta joka tapauksessa käytetään jarrut tehostaja irti, vaihdetaan tämä tuonne ja käytetään varmaan tehostinpumppu irti ja kokeillaan kiristää sitä mutteria sieltä alhaalta tai kantta ja sen jälkeen katsotaan, keksitäänkö jotakin muuta. No niin, kärkeen ei tullutkaan heti pitkää timelapsea, vaan mä aloin ottaa tuolta pois nyt jarrutehostajan noita pultteja tuolta, niin minä muistin, että mulla on tämä kaasupoljinkin rikki, tai ei, kaasupoljin ei ole rikki, vaan kaasupolkimessa oleva tuommoinen, niin kuin, tämä sanotaan, onko tämä laakeri vai mikä, tässä on kappaleet sitä edellisestä, ja se kaasupoljin ei pysynyt paikallaan. Minä jouduin tilaamaan kokonaan uuden kaasupolkimen, joka on tässä, mutta kun tässä ei ole Audin logoa, vanhassa on, niin me laitetaan tämän takaisin tuonne paikalleen, vaihdettiin vaan tuo. Ja meikäläisen tuurilla tuli uusi kaasupoliin, jossa oli kaksi samanlaista näitä laakeria, joista toinen oli jo valmiiksi rikki. Onneksi tämä vanha oli toisella puolella suht hyvässä kunnossa. Siinä nyt on pieni kauneusvirhe tuolla, en tiedä näkyykö sitä, mutta se nyt ei käytännössä vaikuta siihen toimintaan sinänsä juuri mitenkään. Pannaan tämä nyt takaisin tuonne paikalleen ja sen jälkeen jatketaan jarrutehostajan poisottamista. Päädyin loppujen lopuksi siihen, että mä otin koko pumpun pois, tuon tehostajapumpun, koska se alhaalla oleva kuppi, se vuoti. Mulla oli se tässä nyt päivän pari seisovaa, niin se oli vuotanut lisää sitä öljyä, niin vaikka mä sen kiriin, niin se ei vaikuttanut. Täytyy nyt vaihtaa se tiivistesatsi siihen jossakin vaiheessa sitten. Tässä se on nyt pöydällä jo tuolla se pumppu. Mutta jarrutehostaja on nyt takaisin kiinni, sen mä kuitenkin laitoin tuossa jo. Ja ohjausiskari on nyt sitten vaihdettu tuonne ja tämän osalta ollaan nyt niin kuin tavallaan valmiita, mitä minä suunnittelin. No sitten sitä seuraavaa hommaa. Minä olen täällä purkanut aika paljon jo tätä härdelliä, eli mä otin tuon koko keskisysteemin pois. Minun pitäisi laittaa mittarit tähän näihin venttiileihin. Ja minä en kehtaa tuhota noita venttiileitä, niin mulla on tuossa yksi varaosa-auto tiedossa, mistä minä voin käydä purkamassa tuon koko keskihärdellin, niin varmaan sen. Niin tuo oli muutenkin vähän tuhotun näköinen tuo. Esimerkiksi tämä systeemi tässä, niin tämä ei kuulu olla tuossa ja minusta sieltä puuttuu yksi kytkinkin, mikä olisi pitänyt olla, niin katsoa ne sitten jossakin vaiheessa. Mutta seuraavana tosiaan me ajattelin, että meillä laittaa tätä piiksihärdelliä ja kiitokset Samulille, ilmeisesti Pukkilassa päin asusteli ja se lähetteli mulle tämän tietenkin pientä korvausta vastaan. Katsotaan se sitten tuossa
videon lopuksi, kun se on saatu asennettua paikalle, että mitä se maksoi, mutta kiitokset tosiaan sinne. Sain tämän ja sain johotkin, koska tämä ei käy suoraan, eli joutuu jonkun verran johtojumppaa tekemään, ja tässä on tämä pakenoppojen sääjin systeemi viiksi olemassa, sitä en tule tarttemaan, mutta joka tapauksessa me nyt jätään siihen, sitten ei mitään haittaa ole. Tämän puolen viiksen joudun luultavasti tilaamaan vielä uuden, tämä halkeaa tämä yksikkö ja tämän puolen saapii erikseen laitettua, mutta tällä hetkellä minä en ajotietokonetta niin ole käyttämässä, niin mulla on aivan sama, vaikka se nyt puuttuu, täytyy se sitten jossakin vaiheessa siihen yrittää laittaa kiinni. Kattelin sen osanumeronkin jo valmiiksi, mikä tähän tulee olemaan se sopiva viiksi, ja tuntui löytyvän kohtuu helpolla ja halvalla siihen se viiksi yksikkö. Oli jotain 15 euron luokkaa. Mutta minkä takia me tämä nyt tehin näin, niin tämä ratti vaatii erilaisen tyyttisysteemin, tai siis sen, että tyytti alkaa toimimaan, eli vaatii tämmöisen keskiön, se ei tuolla vanhalla systeemillä enää toimi, niin me jouduin tekemään tämmöisen modifikaation tähän nyt sitten. Mutta ei siinä, minä laitan täältä johonkin tuohon sopivaan paikkaan kuvailemaan, ja katsotaan sitten aina välissä, että minkälaisia tavallaan vaiheita tässä nyt on. Minä nyt ensimmäisenä alan varmaan selvittelemään nämä johot. Eli siinä oli erilainen liitinkö tämä on, mutta minä epäilen, että johtojen paikat on samat numerot, mitkä tässäkin liittimessä on. Ne on pikkusen eri paikassa vaan tässä. Mutta eipä siinä. Katsotaanpa, onnistuuko. Muutaman tunnin selvittelyjen jälkeen meillä on lista tässä, miten nuo kytkennät pitää tehdä tai siirtää. Ja tämän avulla nyt sitten yritetään saada siirrettyä nyt ensiksikin tämä liitin tähän liittimeen, koska nämä ei ole aivan samanlaiset, vaikka nämä samalta näyttääkin. Se on pinnit eri järjestyksessä ja sitten ne on erilaiset. Tässä on 6 paksua pinniä ja tässä ei ollutko 4 paksua pinniä. Ja tuo on ainoastaan yksi johto on semmoinen, mikä pitää siirtää tai lyö poikki ja siirtää erilainen tuommoinen liitin tyyppi siihen. Mutta ei siinä, me nyt häiritään näitä. Tämä on sama homma. Tämä pitää siirtää. Mulla oli se johto ilmeisesti tuolla pöydällä nyt tällä hetkellä, mutta se pitää myös siirtää. Nämä pitää kaikki vettää poikki ja laittaa uusiksi. Koska se ei tule enää olemaan tämmöinen se liiti. Mutta ei siinä, me ollaan nyt värkkäämään tätä ensiksi tuonne ja katsoa, että onnistuuko se. Ensimmäinen liitin olisi nyt laitettu ja se on tuossa. Sitten pitäisi alkaa seuraavaksi selvittelemään tämä liitin ja se pitäisi tulla tähän liittimeen. Tästä puuttuu nyt 2 johtoa, mitkä menee tuonne takalasin pyyhkijälle ja mihinkähän se toinen nyt, menisikö se sinne takalasin pesijälle. Toinen, niin ne pitää selvittää. Eli tähän pitää lisätä nyt 2 lisäjohtoa ja mulla on täällä näitä vanhoja Golfin johtoja, niin minä saan näistä nyt liittimen napattua pois oikean värisen johonkin jopa noihin. Ja tänne puolelle tulee nyt nuo Milkun viiksien toiminnakki ja ne tulee tässä tässä viiksisysteemissä ne tulee tähän näin. Eli nämä johot pitää nyt sitten yhdistää vielä tuonne noin ja semmoista, mutta nämä oli ihan täysin samanväriset johot täällä, ne pitää vaan yhdistää ja sitten suuri osa näistäkin johosta oli ihan samanvärisiä, mikä on tässäkin liittimessä.
Mutta ei siinä. Meillä on nyt kokkelimaan saahan tämän puolen vielä tehty. Tuolla tulee tuo tyytinjohto ja sekin pitää laittaa sitten vielä jossakin vaiheessa, mutta se on sitten sen ajan murhe. No niin, sitten olisi kaikki johot tinattu nyt yhteen. Ja tämänhän olisi tietenkin voinut tehdä sillä laillakin, että olisi ostanut näitä liittimiä uusia ja katkaissut vaan siitä ihan sitä sillä lailla, että ne vielä riittää nuo johot, mutta minä nyt menin tällä linjalla, minä en tähän hättään nyt saanut niitä liittimiä mistään, niin täytyy nyt tehdä tällä systeemillä. Kyllä no uskon, että nuo pitää ihan hyvin ja niistä ihan siistit tuli, vaikka sitten kanssa vähän semmoista tempurointia tämä homma olikin, mutta katsotaanpa. Nyt olisi totuuden hetki, minä panin jo akunkin jo kiinni, katsotaan, jos me saadaan tämä nyt tuohon laitettua, saanko me tämän tästä laitettua sillä niin yhdellä kädellä. Se olisi sinne ja tuo olisi tuohon ja tuo menisi tonne. Ja toisin päin tietenkin. Noniin. Brake light. Jaha, vilkku ei ainakaan toimi. Toimi toinenkaan vilkku. Hop! Se ainakin toimii. Tuo toimii. Hyvä tätä kuivaa lasia pyyhkiä. Joo. Ne toimii tästä, en tiedä. Jaha, tuokin tekee näköjään sama. Noniin. No, olkoon nyt siinä sitten. Valot on päällä. Vilkut ei pelaa. Ainakaan niin tällä lailla pelaa. No sen näkee sitten. Pitkät on nyt päällä. Miksi pitkät on nyt päällä? Eikö pitkät on nyt päällä? Joo. Kyllä sen vaikuttaa, että tämä toimisi ihan ok, mutta täytyy vielä katsoa tuo vilkkuhomma. Mietin, että pitäisikö niiden vilkkujen toimia tässä vaiheessa, kun tämä ei ole käynnissä. Mutta se voi vaikuttaa, että kun mulla ei ole tuo hätävilkku kytkinkään nyt paikallaan ollenkaan, että vaikuttaisiko sekin siihen, että se ei välttämättä toimi. Tämä nyt on periaatteessa tässä. Tämä jakso on nyt tässä. Mien jaksa enää värkätä tuon viiksihärdelin kanssa, koska se ei ilmeisesti se vilkkusysteemi pelaa siinä, tai emme tiedä pelaako, mutta joku häiriö siinä kuitenkin on. Mie on mitannut ne vilkkutoiminnot, että ne kyllä toimii, ei siinä mitään, mutta en tiedä menikö mulla joku johto nyt sitten kuitenkin väärin. Mutta saatiin nyt kuitenkin vaihdettua se ohjausvaimenin, mikä oli oikeastaan aika ei nyt tärkeä, mutta minkä minä halusin vaihtaa. Ja sitten tuo kaasupoliin oli oikeastaan jo vaarallinen sillä jos tätä olisi lähtenyt ajamaan, niin, koska se heitti aina välillä sen kaasupolimen pois tuolta. Niin se on nyt korjattu, joten ollaan taas lähempänä valmistumista kenties. Mutta ohjausvaimentimen hinta oli 53 ja 13. Viikset maksoi 30. Kiitos vaan Samulille niistä. Ja kun minä sain ne johot, mitkä me tarvittiin, niin se oli erittäin iso plussa. Me joudun ehkä tilaamaan sen toisen puolen viiksen uuden, eli sen, missä olisi takalasin pyyhin toiminto ja ajotietokone toiminnut. Mutta ne ei ollut hirveän kalliita, ne maksoi tyyliin 12 euroa. Halvimmat oli jopa 8 euroa, riippuen vähän mistä tilasin, mutta täytyyhän siitäkin laskea postit, mutta mulla on muutakin tilaamista, mitä minun pitää tilata, niin täytyy yhdistellä sitten niitä. Kaasupolin oli alun perin 34 ja vähän päälle, mutta niin sain sitä 50 € alennusta, koska siinä oli se toinen laakeriosuus rikki, niin sille jäi hintaa 17 ja 38. Tällä kertaa kuitenkin meni 100 euroa tuohon autoon kiinni ja ollaan summassa 406 euroa, joten
Sen verran ollaan nyt sijoitettu tuohon autoon rahaa. Ja eipä siinä. Pankaa Instagramia tilaukseen. Sinne tulee paljon useammin päivityksiä mitä tänne YouTuben puolelle. Mulla on ollut pikkusen kiirettäkin nyt työasioissa, niin minä en kerennyt tehdä näitä videoita niin hirveän nopealla tahilla. Mutta eipä siinä. Tältä kertaa kuitenkin sanotaan morjens.